tänään minä opetan teille saksalaisia kansanruokia. Saksalaisia kansanruokia. Niin kuuluu kasviksia. Niin kuin pois sieltä! Ai, se on väärin. Miksi siellä on teit? Miksi siellä on teit? Hiljaa! Se on sattui päähän. Mitä siellä äiti kiittämään? Hiljaa Jürgen! Liikaa tappui. Minua pelottaa. Sinun kuuluukin pelätä Jürgen. Saat tehdä ruokani valmiiksi. Hiljaa! Ei se asennossa kun minä puhun sulle. Älä peloittele minua. Ei. Hiljaa Jürgen! Ei. Turha kapiteli. Ei musti, ei. Yhtään muista. Ai nyt minä muistan. Jürgen suu auki! Nyt sinulla on jauhot suuta niin kuin herra Kasle käskisi mulle laittamaan.